Oikein hyvää huomenta kaikille sinne YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Sunnuntai aamu. Näkyisiköhän noista reiistä mitään? Ei taida. No, ehkä ihan pikkusen skinkka sieltä paistaa läpi ja on paistumassa. Kyllä. Mut tosissaan kinkun laittoin uuniin tuossa ja se saa olla siellä, kello on nyt 9, niin ihan tuonne iltaan asti saa olla. Muistan pikkusen. Tää ei vaan hirveästi kehtää aukkoon välillä. Siellähän se on! Kyllä vain. Kinkku uuniin tosissaan. Joo. Tämmöinen pikainen kinkkuvideo näin. Sunnuntai aamuun. Katsellaan tuossa sitten ilmalla, että minkälainen herkkujen herkku siitä oikein tuli sitten. Jees.